Joo, pitää haravoja hyvin. Bunkkerit. Pidetään kentistä huolta. Tänään käydään muutama juttu läpi siitä, että miten täältä bunkkerista lyödään. Ja päästäs ainakin ensimmäisellä lyönnillä sieltä pois. Siin pari teoria juttua käydään läpi. Ja sitten katsotaan, miten se käytännössä toimii. Eli ensimmäiseksi tärkeä asia on se, että me avataan tää mailan lapa ihan kunnolla. Ja mailan lavan avaaminen tapahtuu sillä tavalla, että kun te otatte mailasta kiinni, niin ensin avataan lapa ja sen jälkeen otetaan mailasta normaali ote. Jos te teette niin päin, että pidätte mailaa suorassa ja sen jälkeen lähdette avaamaan tota lapaa, niin käy sillä tavalla, että tämä oikea olkapää tipahtaa alas. Ja se on itse asiassa pahin juttu, mitä bunkkerilyönnissä voi tapahtua. Eli paino pääsee tonne oikealle. Sitä ei saisi ikinä käydä. Eli lapa auki. Sen jälkeen otetaan normaali ote tosta päältä. Ja sit kun kuvaat Juho tänne, kun mä hautaudun tänne hiekkaa. Ja nyt kun se lapa on auki, niin mennään persuksista alas, niin me saadaan toi koko mailan selkämys toimiin tonne hiekkaa vasten. Eli jos te olette liian pystyssä, niin ainoastaan toi mailan kärki ottaa tonne hiekkaa ja silloin maila helposti haukkaa tonne pallon alle liikaa. Eli leveä asento, mennään persuksista alas. Lapa auki, pallon paikka. Noin keskellä stanssia, se voi olla pallon verran tuossa niin kuin etumaisen jalan puolella. Ja sitten tärkeä juttu. Nyt kun teillä on se lapa avattuna, olette persuksista alhaalla hyvin tasapainossa, vahvasti täällä seisotte, niin painopiste siirretään reilusti tänne vasemman jalan puolelle. Ja koko liikkeen ajan paino pysyy vasemmalla jalalla. Ja kun te lähdette viemään mailaa taakse, niin ei tehdä minkäänlaista painonsiirtoa tänne oikealle, vaan vasen polvi taakse viennissä liikkuu tuonne vasemman jalan varpaita kohti, niin sillä varmistetaan, että paino pysyy koko liikkeen ajan vasemman jalan puolella. Äärimmäisen tärkeä juttu. Aina, jos teillä painopiste siirtyy oikealle, niin täältä tulee duffeja ja toppeja. Eli pysytään vasemmalla. Sen jälkeen vaan pitää olla hemmetin päättäväinen ja antaa maila heilahtaa. Eli lapa auki, istutaan persuksista alhaalla, paino vasemmalla. Ja sen jälkeen annetaan mailan vaan heilahtaa tonne hiekkaan. Näin. Semmonen juttu vielä, tulee monesti kysymys tuolla, kun mäkin oon ollut opettamassa bunkkerilyöntiä, että millä säädellään sitä, että lyöksä lyhyen lyönnin vai pitkän lyönnin. Mä en tiedä, onko tää ainut ja oikea tapa, mutta mä itse ajattelen sen niin, että jos mulla on pidempi bunkkerilyönti, niin mä saatan lyönnissä osuman jälkeen mailaa matalalle tonne eteenpäin. Eli pyrin ajattelemaan niin, että mä tavallaan sen hiekkapatjan heitän tonne eteenpäin. Jos mun pitäisi nostaa pystyyn ja korkealle pallo, niin ainut ero on se, että mä annan sen mailan vapautua siten, että mulla kädet pysyy alhaalla ja maila vapautuu pystyyn. Eli saatolla voitte käydä treenaamassa, kokeilkaa, että erilaisella saatolla te pystytte säätelemään sitä, että meneekö pallo suoraan ylöspäin vai lähteekö se eteenpäin. Vedetään tästä nyt semmonen, että tää pallo nousisi aika jyrkästi pystyyn. Eli nyt mä nojaan vasemmalle, pyrin siihen, että maila heilahtaa jyrkästi tähän pystyyn. Oli aika hyvä. Näillä ohjeilla eteenpäin.